AY01 hän losi laskeutuu. Kone nousee ja kartaatun brändinportit aukeaa. Mä oon Maria, tervetuloa sä. Ootko ihana? Suomi Jumala, tuu Kaliforniaan. Tee ku haluat ja kun tuut, oot mun kotona. Suomesta tulee ne parhaat miehet. Jäähästi komeet ja sopivan liekkäät. Tänne kun tuutte saatte LA treatment. Tällä se on, kun losiin lankee. Mä oon Maria, hauska tavata. Ja tanssin sunkaa äbis, mut melkein nakuna. Mä oon Maria, mussasta minä kun on vuosi vuodesta asunut vuosissa, mut parhaat miehet ne on vaan kotoa Suomessa. Ja perheelkonen. Suomessa kun tullaan ne parkuu mulle. Voitaisko mennä jo Window Bar and Grill? Päivällä ajetaan PCH:llä. Tällä se on, kun losiin lankee. Let go ja anna tapahtuu, baby Venice Beach ja